Ja näin pääsee Tappara ensimmäiseen hyökkäykseen. Erkin Juntti täällä Lahdessa. Kovin tuttu peluri. Kemiläinen laukoo viivasta ja ensimmäinen laukaus menee maaliin. 43 sekuntia ennättää ottelu Vanheta, kun ensimmäinen toimitus viivasta ja Tappara siirtyy 1-0 johtoon. Maalin tekijänä Valtteri Kemiläinen, 7. täysosuma. Katsotaan vielä, oliko siellä ohjuria matkan varrella. Ojamäki seuraa perässä, Kaski jättää Ojamäen taakseen. Kaski tulee itse alueelle, lähtee laukomaan, terävä on laukaus ja sinne uppoaa. Tuuri on matkassa, mutta sillä ei ole mitään väliä. Oliver Kaski on karmean kovassa vireessä, jo 14 maali tähän kauteen. Ja aina kannattaa laukoa, sen myös Kaski nyt näyttää. Peli on 1-1, maalin tekijänä Oliver Kaski, maali syttyy ylivoimalla. Sieltä se valuu lopulta Rauhalalle, Luoto ei tilanteeseen pääse. Pelikas vastahyökkäykseen, Saarinen Zohornalle, Zohorna oikealta maalille ja sinne uppoaa! Onko totta, että Oliver Kaskiko se sinne vielä ohjaa? Katsokaapa, mikä on miehiä tämä kaveri! Ei ole totta enää! Saa jatkua. Mankinen. Häneltä kiekon vie Rantakari. Taustalta tulee apuja Mankiselle. Toivola. Järvinen sitoo laitaan. Teppo. Teppo. Lätty Kinnuselle. Kinnunen heittää vain eteenpäin. Vähän kiirettä pitää. Ja sinne menee. Antti Tyrväinen laukoo. Ja jälleen on erikoinen kimmoke. Ja maalista kiekko löytyy. Pelikans johtaa 3-1, kun Viikinki paiskaa kiekkoa sisään. Hyvin jalat käyvät. Saarisen laukaus epäonnistuu takapainoisesta asennosta. Kiekko karkaa ylös. Loistava syöttö ja sinne menee. Miten voi olla Jesse Saarinen tasakentällisin nohin vapaana? Pelikans johtaa 4-1 ja nyt kyllä Tappara puolustus herättää kysymysmerkkejä. Jesse Saariselle toinen tehopiste tähän kamppailuun ja kauden 9. maali. Yrittikö sitten jarruttaa vai mitä, mutta joka tapauksessa tuomariston vinkkelistä se pahalta niin sanotusti näytti ja oli vihellettävissä. Kaski laukoo ja ohjuri välissä. Miska Siikonen pistää nopeasti 5-1. Vain 7 sekuntia ennättää Pelikans ylivoima Vanheta. Ja nyt tekee kyllä Pelikans selvää jälkeä tällä hetkellä Tapparasta. Kauden 11 maali Siikoselle. Ja Oliver Kaskella tässä ottelussa tehopisteet 1+2. Mankinen. Mankinen Toivolalle. Rauli. Rauli viivassa. Lähtee laukomaan. Toimittaa. Ja sinne uppoaa. Jordan Rauli avaa maalitilinsä kauden toisessa kamppailussaan. Kanadalaisen puolustajalla on malttia viivassa. Nyt menee vähän huitomiseksi Rauli, viimeisimmän maalin tekijä tässä kamppailussa ja sitten namutellaan. Severi Lahtinen lyö taululle 7-1 lukemat, kun 2-0-2 on jäljellä. Kauden 3. maali Lahtiselle.